Hillitön. Beba. Tällä kertaa mä nyt haastan tämmöset tubettajat kuin Nebatiivi. Hyvää päivää! Nyt on teitti-ilmoituksen aika. Aivan. Joo. Eli haaste on tässä. En usko rakkauteen ensisilmäyksellä. Ihastumiseen kyllä. Yleensä hengailen ystävien kanssa ja puhutaan kaikkea hauskaa, paskaa, hauskaa, paskaa, hauskaa. Ja vervoillaan niin sanotusti. Eli puhutaan kaikkea, ajatellaan kaikkea kaksimielisesti ja näin poispäin. Ja sitten käydään syömässä ja leikkimässä ja leikkimisellä tarkoitan sitä, että lapsien kanssa käy sitten kummilapsien ja näiden kanssa. Silleen pidän hauskaa. En ehkä välttämättä halua lapsia, eikä niitä ole, joten no. Tällä hetkellä ainakin semmoinen viilis, että en halua lapsia. Luotettavuutta, rehellisyyttä, rämäpäisyyttä. Huomion ottavaisuutta. Eli pusujana ja katsoo vaikka leffoi tai jotain tyyliä. En minä tiedä. Mä olen syksyn lapsi. Tyhmä. Jos mä voittaisin lotossa, jos mä lottoisin, niin varmaan maksaisin kaikki ylimääräiset jutut pois, mitkä on niinku alla tässä. Ja sitten varmaan ostaisin oman ihanan ison kämpän, isomman kuin tämä yksiö tässä näin. Ja varmaan ajaisin ajokortin ja ostaisin sitten autonkin siihen. Ja lähtisin vaikka ulkomaille, laivaille ja en mä tiedä, kaikkea tämmöistä. Varmaan ala-asteella, ei, yläasteella yksi ihminen, en nimiä vaihde, he koiti ja kahtoako ne ihmiset näitä videoita. Yksi ihminen, vuoden vanhempi minusta. Sanoisin kaikille tärkeille ihmisille, että minä rakastan heitä. Ja sitten me tekisimme niiden kaikkien tärkeiden ihmisten kanssa kaikkea, mitä ei olla koskaan tehty, että mitä haluaisin täyttää unelmiani. Eli tehdä kaikkea, mitä unelmia on halunnut tehdä, niitä, Check. Mä olen iltaihminen, mä en tykkää aamuheräämisistä ja illalla tulee valottua aika myöhään, että aamulla sitten väsyttää, eli iltaihminen. Varmaan mun bravuuri eli perunamuusia ja ehkä mun reikettä, missä on sitä täytettä sisällä tai sitten makaronilautoa. Kyllä. Toivottavasti muualla kuin täällä Pieksämäillä. Ja varmaan, että olisi se mies. Ja ehkä se kunnon ammattikin. Ja olisin opiskellut ammatin, kunnollisen ammatin itselleni. Minä haastan. Herra Koffin ja Peltsin. Peltsi pääs nyt. Joten tehkääpä tämä. Tidi, moi moi.